PSEY on vuonna 1993 perustettu eläinsuojeluyhdistys, joka ylläpitää löytöeläintaloa Tolkkisten Massakujalla. Talolle tulee ensisijaisesti kissoja, mutta satunnaisesti myös muita pieneläimiä. Vanha kansakoulu on remontoitu kissoille sopivaksi. Talon 3 isosta salista löytyy 13 avaraa karanteenihuonetta. Kaikilla huoneilla on näköyhteys toisiin karanteeneihin, ja mahdollisuuksien mukaan kissat pääsevät myös yhteistiloihin jaloittelemaan ja kanssakäymään muiden kissojen kanssa. Kissatalon alakerrasta löytyy erilaisia myynnissä olevia käsitöitä, muun muassa kangaskasseja ja pannulappuja. Yläkerrassa toimii iso ja hyvin varustettu kirppis, jonka tuotot käytetään löytökissojen hyväksi. Kirppis siivotaan useasti, joten löytöjen tekeminen on helppoa. Pääroolissa löytöeläintalolla on kuitenkin kissat. Talolle tulee vuosittain noin 100 kissaa, joista vain 1/5 palautuu omiin koteihinsa. Muut kesyt ja terveet kissat jäävät talolle odottamaan uutta kotia. Ehkäpä juuri sinun luotasi.